Moi! Tiedätkö muuten, missä me ihmiset ollaan ihan huippuja mestareita? Niin työpaikalla kuin vapaa-ajalla. No me ollaan mestareita tekemään olettamuksia ja uskomuksia, jotka ei aina olekaan niin totta. Kun niitä tarpeeksi yksin ajattelee ja pohtii, niin niitä saattaa ruveta tuntumaankin, että ne onkin totta. No tähän siellä palautekulttuurissa ja vuorovaikutuksessa niin kaikkein sitä parasta ja yksinkertaisin keino, eli tässä tulee tämä päivän sparraus, niin on se, että kysy. Että kysytään toisilta asioita, kun lähtee tuntumaan, että ei oikein tiedäkään, että mitä se toinen oikein niin kuin ajatteli tai tarkoitti tai olemus jotakin kertoi, niin kysytään. Sillä moni asia niin kuin selviää, että kun sinä sanoit tuolla tavalla, niin minusta niin kuin, minä käsitin sen näin, että onko ymmärtänyt oikein tai kerrotko vähän lisää, että mitä kaikkea sinulle tuo tarkoitti, niin kuin tuo asia. Että me ollaan niin mestareita tekemään niitä olettamuksia ja uskomuksia ja mukaan ajatella, että me oltaisiin välillä niin kuin ajatusten lukijoita, vaikka eihän kukaan meistä osaa lukea toisten ajatuksen. Siksi kannustan kysymään siellä työpaikalla toisilta asioita. Moi!